mä olin pieni, kun mä asuin siellä Kokkolassa. Sitten mut siirrettiin Vaasaan pienempänä ja muutin Ylivieskaan sieltä sitten perhekotiin. Ja sitten sen jälkeen joutunut mennä osastolle pitkille jaksoille. Ja sitten muutin Espooseen. Sieltä mä olin asumisyksikköön, joka oli täyttä paskaa. En tykännyt olla siellä, kun oma ohjaajat oli niin vitu ärsyttäviä. Mut toinen oli ihan mukavaa. Että se on ihan kiva, että muutin nyt omilleen. Nyt mun menee vitu hyvin joo. Mä tykkään enemmän osua tää yksinään. Ennen kuin ohjat katsoo aina takaa, selän takaa aina, meneekö oikein. Mut nyt saa päättää elämästä mitä vaan, mitä haluaa tehdä. Saa tehdä mitä vaan, vapauksia on enemmän ennen kuin on asumisyksikössä. Mut sieltä sain paljon kavereita ja työtoiminnastakin sain. Koulussakin sain, ja nyt mä opiskelen jo. Ja enemmän työtäkin.